Ei mulla mitään mikään. Eikö oo, mutta nyt pitäisi esittää, että osaa jotakin tästä omasta hommasta. Lähdetään NHL. Joo, mulla. Paljon ollut puhetta. Siellä on semmonen aika iso lehdistötilaisuus. Ensin ohjaatte 1-2 ja sitten tulee painealta lähtö. Suora hyökkäys 5-2. Siitä painealta lähtö! Sininen lähtee! Se on ollut viime vuonna Pertissä valittiin vuoden mieheksi. Mun mielestä oli joo, ja joku naisten lehti sen valittaa. Vähän voitte hyökkäät ottaa tässä vastaliikkeen ja sitten tohon. Ota vastaliike vaan, siihen pieni vastaliike. Ei, älä puhu siitä, kun mä vaan lähen kato sitten. Mä jätän vaan sitten niinku viestin tänä. Mä lähin. Älä puhu siitä. No ei me edes maalivahille asti Anna painee! Ei ollut oikein laatua tossa. Puhu veskarille! Hyvä puhe! Väilä. Hieno päätykiekko allekirjoittaneelta. Erinomainen. Mitä mieltä päätykiekosta? Tuohan voisi olla parempikin. Vili, odottakaa maalin takana, nyt mä jään tuun ajatea pois sieltä. Ja viimeinen tulee maalivahdille, Ränni! Pumppaa! Viiva vielä! Hyvä jää. Joo, se oli hyvä. Meillä on vielä pari minsaa aikaa, niin jos mä haluan jonkun linikan, niin katsotaan kohta. Se oli hyvä. Se oli ohjelman mukana. Ekana jäällä ja melkein vikana.